kaikki katsoo, että tänään pelataan Teddyä. Ja Teddy on tämmönen peli, missä sun pitää... No, tää sama kuin Pikky. Niin siinä pitää vaan löytää avaimia. Ja tässä pitää vaan pelastaa vanhemmat. Tältä rumalta pandalta. Jolle mä kuolin. En voi edes revata. Ei kuole joo. Tossa oli mustaa vai miksi ei ottanut? Ei. Mennään kattoo soppii. Täällä on tämmösiä skinejä. Tää tappoi mut äsken. Pitäisikö mä ostaa tää? Mulla on vaan kukusmaa köyhä. Mä oon niin köyhä. Please. Speed, I need this. I am kinda homeless. Nää varmaan häviää. Alle 30 sekkaa. Sitten päästään pelaamaan. Joo, 2 sekkaa. Play. Okei. Mä haluan chapter 2. Ai. No niin. Mennään vaikka tänne etsiin. Täällä mä tiedän, että täällä on aina. Joo, täällä on aina ollut. Hyi! Kuka toi Jorma oli? Okei, joku kuoli. En tiedä, jos kuulitte mutta taisi kuolla joku. No niin, mä pääsin tämmöiseen alueeseen, koska toi karhu jähtäis mua. Mut mulla on vaaleasininen avain. Ja mä tiedän mihin se menee. Simsala bimsala se menee tänne. Yes. Nyt mä voin tappaa ton. Hetkeksi. Älä juokse. Miksi mä kuolin? Saaks mä edes mitään? En saan. Spektataan näitä toisia.
Joo, tää jäbä tässä on ihan massiivisen läski. Kattokaa nyt tätä. Joo, itke vaan. Itke lisää. Hyi, täällä on partaa. No, en yllättyisi, jos ei mahtuisi ovesta edes sisällä, mutta on niin läski. Ja sit täällä on niin karvanen isonen. Varo! Ja Hansson. Nyt kakkonen. Ei toi on huono. Noin. Ai. Ei. No niin. Okei, eli toi karhu tulee tuolta. Joten mä menen tänne. Ja sit mä menen tänne. Koska se ei tuu tuolta, vaan tuolta. No niin. Tää. Tää menee tähän. Sitten täällä on punainen avain. Punainen avain menee tonne. Mut toi karhu on siellä. Joo, se vaan kämppii. Noniin. Mä sain siitä tän vaaleansinisen avaimen, joka ei näkynyt videolla, kun mä avasin se ove. Mikä tää on? Tästähän tulee läskiksi, jes. No niin. Jes. Nousee. Mitä jos mä syön vielä toisenkin munan? Mikä tää on? Oh no. Tuolla karhu. Se on herännyt talviunelta. Karhu nukkuu. Olisiko tava ovi sen naama? Ei se pääse. Slam. Mennään vaan tänne. Sitten mennään tänne. Täällä voi vaan olla. Mut eipäs ollakaan. No niin. Mä luulen muuten, että me päästään escapaamaan. Joo, yes. Otetaan karhua. Joo, et mene.
Karhu tulee nyt, Karhunen. Missä se oikeesti on? Siellä. Moro. Hihi. You escaped for now. Now I just need to find my way home. Mä lopetan tämän videon tähän, joten laittakaa peukku videolle, jos tykkäsitte, älkää. Jos ette, niin älkää. Ja jakakaa tätä kanavaa kaikille teidän kavereille. Heippa!